Ja sitten tulis päivän kauppareissutkin tos maanantaipäivä ja nyt on tää toinen kamera tässä käytössä, niin saadaan vähän, ei tarvii sitä pelätä sitä laikkua tässä oikeassa reunassa. Katellaan täältä. Pientä purtavaa pitäisi nyt löytää jostain, semmonen mukavan oloinen. Keksipaketti on vähän liian makeeta ehkä. Juomistakin kun riittäis. Mä en itseasiassa oikein tiedä mitä mä ostan. Tuli vaan tähän kauppaan kattelee jotain. Niin toi kahviakin meillä on niin paljon, että ei. Koskohan tänään pitää tulla kahvikekkerit. Jaa, tänne on tullut tämmösiä ryhteli pakkauksia näköjään. Mullahan on tosiaan tässä nyt 2 gigan kortti ja tää tekee tää pakattua kuvaa, että tähän mahtuu tuntikamaa tähän 2 gigaan. Pitäis riittää kuvauksen näissä hommeleissa ihan tarpeeksi hyvin, että mä en oikein tiedä mitä mä ottaisin tässä nyt oikeesti. Ei niitä oikein murejakaan viittynyt. Syöri puolestaan sitten, että kesäkassi. Mitä se maksaa? Vähän ihan kallis. 4 euroa. Ballerina keksiä tällä kertaa. Terve. Ei oo. Sitten matka jatkuu täällä Outokummussa. Hyvä on kyllä perkele keli, että ei tarvii kyllä sateen puoleen paljon niinku ihmetellä tässä, että ei sen puoleen. Otetaan tosta avaimet ja lähdetään liikenteeseen.